Noin, nyt on kahvit juotu. Tervetuloa Hurahda Hämeestä workshopiin munkin puolesta. Olen siis Juho Haavisto, historian tutkija ja yrittäjä täällä Riihimäellä. Ja mua pyydettiin sanoa muutama sana näin alkuun Hämeestä ja hämäläisyydestä. Ja kun oma leipäpuu on menneisyydessä, niin pohdin tässä, että mikä on se Häme, johon pitäisi hurahtaa ja mitä on hämäläisyys. Mun historianopettaja tapasi aina sanoa, kun puhuttiin varhaisista korkeakulttuureista, että täällä sitten siihen aikaan potkittiin vain hirvenpään kokoisia kiviä. Ja Hämeessä totisesti potkittiin, sillä ensimmäiset asukkaat tänne saapuivat juuri riistan ja esimerkiksi hirvien perässä. Ja tässä oleellisessa roolissa olivat etenkin vesistöt, jotka olivat silloin aikansa eräänlaisia valtateitä. Jotain ehkä kertoo Hämeen merkityksestä esihistoriallisella ajalla, että sanan Vantaa on tulkittu tarkoittavan vanajan takainen. Eli silloin oli maantiede hieman eri asennossa. Vesistöä pitkin täällä asuvien vaikutusalue oli sitten esihistorian vaihtuessa keskiajaksi Kanta-Hämeen puolella jotakuinkin Etelä-Suomesta Keuruun korkeudelle ja sitten Päijät-Hämeessä Hollolasta ihan Äänekoskelle asti. Ja kun sellainen innovaatio kuin maanviljelys yleistyy Suomessa vähitellen tuolta lännen suunnalta, niin pysyvää asutusta alkoi muodostua juuri näihin vesistöjen ympäristöön, jossa maa oli hieman helpommin muokattavaa. Tästä meillä on muistumana esimerkiksi keskiaikaiset kivikirkot, jotka käytännössä on aina jonkin vesistön läheisyydessä ja samalla kertovat tästä keskiajan vauraudesta täällä Hämeen alueella. Mutta se muinaisajosta, jos nyt vähän pikakelataan lähemmäs meidän aikaa ja rullataan muutama 100 vuotta maanviljelyä, metsästystä, tervanpolttoa, kalastusta, karjankasvatusta, sotia, nälänhätää ja kulkutauteja ohi, niin tuossa 1800-luvun jälkipuoliskolla tulee vastaan sellainen iso innovaatio, joka maanviljelyksen ja lukutaidon jälkeen on ollut ehkä Hämeen alueella kaikkein mullistavin, ja sen nimi on rautatie. Ja rautatie mahdollisti ennennäkemättömän nopean liikkumisen ja käytännössä teollisuuden siinä merkityksessä, kun me se nykynäkökulmasta ymmärretään. Esimerkiksi Lahti ja Riihimäki olivat aikaisemmin tällaisia eräänlaisia emokuntien takamaita, jotka muuttuvat aluekeskuksiksi ihan muutamissa vuosikymmenissä. Ja raiteet ja kaupungistuminen siis toivat Hämeeseen mukavasti uutta väkeä, ja sotien jälkeen esimerkiksi erityisesti karjalaiset vaikutteet ovat täällä olleet yhä vahvoja. Rautatiet ja valtatiet ja ylipäänsä liikkuminen ovat yhä erittäin tärkeitä. Voisi ehkä sanoa, että nykyisinä rakennemuutosten aikoina meitä leimaa semmoinen tietynlainen keskellä olemisen periferisyys. Me ollaan täällä Kanta- ja Päijät-Hämeessä mukavasti tässä Etelä-Suomen imussa, mutta siinä ihan tapahtumien polttopisteestä ollaan pikkusen ehkä sivussa. Toisaalta jos katsoo sitä pitkää perinnettä, niin täällä on aina itse pärjätty. Mutta se maantieteestä, millainen sitten on se hämäläinen, joka täällä on perinteisesti asustanut. Hämeenlinna on 3. suurin hämäläiskaupunki, ja siellä tehtiin tällainen paikallisidentiteettiselvitys pari vuotta sitten, ja sen mukaan hämäläisyyden perinteisiä ominaispiirteitä ovat hitaus, rauhallisuus, harkinta, luotettavuus, ystävällisyys, aitous, yhteisöllisyys, jahkailu, valittaminen, juurevuus, vakaus, leppoisuus ja negatiivisuus. Ja voisi sanoa, että nämä on ehkä tällaisia tietynlaisia pysyvyyteen ja tasaiseen luonteenlaatuun viittaavia kuvailuja, ja kipukohdatkin vaikuttavat olevan oikeastaan niin kuin kolikon kääntöpuolia. No, mitä tällä kaikella tiedolla teemme? Historian tutkimuksessa kiinnostavaa on katkos ja jatkuvuus. Ja jotkut asiat piilevät taustalla tuhansia vuosia ja toiset vaihtuu näin viikon välein. Ja menneisyydestä voi ammentaa tai sitten siitä voi koittaa repästä kokonaan irti. Ja molemmissa näissä asioissa on puolensa ja välimuotojakin varmasti löytyy. Nykyisessä Kanta- ja Päijät-Hämeen arjessa näkyy ehkä se tosiaan, että vaikutteita on otettu maailmalta ja niitä on osattu hyödyntää, niin kuin vaikka ne kivikirkot, lukutaito, maanviljelys, rautatiet,
teollisuus. Ja tässä workshopissa ollaan oikeastaan saman probleeman ympärillä, eli miten ollaan ja menestytään täällä tässä ajassa, ehkä jotenkin ihan omalla tavalla ja ehkä nykykielellä ilmaistuna sellaisella hämäläisellä twistillä. Toivottavasti te löydätte tässä workshopissa paljon lisää hyviä aikaisempia esimerkkejä näistä Hämeen hyvistä puolista ja ehkä tosiaan kokonaan uusia reseptejä. Ainakin varmaan parempaa tekemistä kuin niiden hirveämpään kokoisten kivien potkimista. Eli siitä vaan hurahtamaan Hämeeseen.